Moi! Mä teen nyt tän infoa tulevista videoista. Ja mä ollaan mun kaverin trampalla. Ja niin, niistä videoista, että mä teen huomenna My Dayn. Jos mä en tiedä, että milloin se sitten tulee ja saanko mä tehtyä sitä. Mutta ehkä My Day. Sitten mä kuvaan ainakin sen, minkälaisen meikin mä teen sinne rippijuhliin. Niin mun isosiskolla on huomenna rippijuhlat. Ja sitten niin mä teen kuvaan sen meikin, minkä mä teen sinne rippijuhliin. Sitten sitten mä kuvaan ehkä Kristan meikin, siis se mikä on uudessa päivässä, niin sen meikin, mä en ole ihan sitä varma. Sitten mä kuvaan myöskin sitten kun me lähdetään silloin 17. päivä 6. niin sinne Kalajoelle, mun mummi ja papan mökille. Niin mä teen siellä joku iltarutiineja. Sitten mä teen sen, niin kun kuvaan sen, että minkälaista siellä mökillä on, kuvaan niin kun sen niin kun sen alueen, tai siis missä meidän mökki on ja mökistä vähän silleen. Sitten mä kuvaan, niin kun teen 7 kertaa päivän asuvideon. Ja semmonen juttu, että mä en luultavasti saa sitä top 7, ja sit mä teen ehkä top 10 käytetyntä tai jotain jonkun sellaisen. Niin joo, ja sitten sen top 7 päivän asuvideon mä ja sitten näitä My Dayta, niin en tiedä milloin ne tulee, koska ne pitää mun tehdä pätkissä ja mä en ota sinne mökille mukaan tietokonetta, että mä voisin ne sitten liittää tai laittaa yhteen ja muokata, jos mä nyt niitä muokkaankaan. Sitten, niin. No siinä nyt oli ne. Sitten siinä oli nyt ne videot. Elikkä mä en sitten niistä, mitkä pitää pätkissä tehdä, niistä mä en nyt tiedä, että milloin ne tulee. Ja silleen. Laittakaa kommenttiboksiin mitä piditte. Ja tykätkää. Ja oikeasti laittakaa sinne semmosia sellaisia hyviä kommentteja. Sellaisia positiivisia kommentteja, että siellä ei ole mitään sellaista, että oot ihan tyhmän näköinen tai jotain muuta vastaavaa. Ja mä toivoisin, koska miksi te katsotte näitä videoita, jos te ette tykkää mun videoista tai musta tai mitä nyt ikinä. Ja niin, ei kannata katsoa. Niin. Jep. No, mä nyt lopetan, että tää ei mene hirveäksi pälätykseksi. Ja sori, jos oli pälätysvideo, mutta ei sille nyt mitään mahaa. Moido!